Janina Andersson, mikä on tarkastuslautakunta ja mitä se tekee? Varmaan aika monelle tarkastuslautakunta on erittäin vieras käsite, koska me ei hirveästi saada tiedottaa silloin, kun me tehdään työtä, koska me haastatellaan ihmisiä niin, että me ei puhuta ulospäin, mitä me tehdään. Ja vasta sitten, kun tehdään itse raportti ulospäin, silloin vasta jotain tulee ulos meidän työstä. Tarkastuslautakunnan tärkein tehtävä on varmistaa sitä, että meidän kuntalaisten asiat hoidetaan mahdollisimman hyvin Turussa, verorahat käytetään mahdollisimman hyvin ja valtuuston tahto toteutuu. Mikä on mielestäsi parasta lautakunnassa toimimisessa? Parasta on varmaan se, että tämä on sellainen laaja näköalapaikka. Et nyt mä itse olen aika kokenut, mutta jos olisin tullut uutena valtuutettuna tähän lautakuntaan, niin tämä on varmaan paras paikka oppia, miten Turun kaupunki toimii. Mikä tarkastuslautakunnan toiminnassa yllätti? Täytyy sanoa, yllätty todella paljon tämä työmäärä. Eli olen ollut monen lautakunnan puheenjohtaja aikaisemminkin. Ja tarkastuslautakunnassa meitä on 13 jäsentä ja saa nyt olla ilokseni puheenjohtaja. Mutta niiden kokousten lisäksi meillä on siis todella paljon haastatteluja. Ja se vähän yllätti, kuinka paljon tämä oikeasti työllistää. Että ei mikään muu lautakunta, missä olen ennen toiminut puheenjohtajana, olisi työllistänyt näin paljon. Mikä yksittäisen lautakuntajäsenen rooli on? Ja miten jäsen voi vaikuttaa lautakunnan toimintaan? Se, mikä monia lautakunnan jäseniä varmaan harmittaa, että mehän ei tehdä politiikkaa, vaan me katsotaan jälkeenpäin, miltä asiat sitten oikein meni ja miten ne näyttää. Eli lautakunnan jäsen voi kysellä, pohtia ääneen, tuoda esiin asioita, joita pitäisi katsella ja pitäisi tarkastella, mutta ei voida tavallisiin päätöksiin me ei voida vaikuttaa, me vaan valvomme, että se, mitä on valtuusto päättänyt, oikeasti toteutuu. Niin joskus se voi olla jopa vähän turhauttavaa joillekin lautakunnan jäsenille, koska me ei tehdä päivän politiikkaa, mutta meillä on todella hyvä näköalapaikka.